koronpestotittare. Kuten tiedämme, hallitus on lieventämässä matkustussäännöksiä Baltian maihin ja muihin Pohjoismaihin paitsi Ruotsiin. Nyt on suorastaan liikuttavaa havaita, kuinka hellyttävän yksimielisesti ministerit käyvät kertomassa, että kaikki Suomen kansalaiset saavat poistua maasta aina halutessaan ihan perustuslaillisten oikeuksiensa mukaisesti. Tulee mieleen, että olisiko tuo sama viesti kannattanut kertoa jo maaliskuun puolivälissä. Ja olisiko se kannattanut kertoa myös niille Tornionjokilaakson rajavartijoille, jotka milloin mistäkin syystä ovat estäneet Suomen kansalaisten rajan ylitykset Ruotsiin päin ja niin edelleen. Toisaalta kuka sitä nyt Ruotsiin haluaisi mennäkään, koronatilanne kiistatta on Ruotsissa huonompi kuin muissa Pohjoismaissa ja esimerkiksi väestöön suhteutettuja kuolemantapauksia on Ruotsissa tällä haavaa 8 kertaa enemmän kuin Suomessa ja se on aika paljon se. Toisaalta jotain hyvää Ruotsissakin, nimittäin Olof Palmen murhatutkimukset on saatu päätökseen ja syylliseksi on löydetty tämä niin sanottu Skandia-mies. En oikein usko, että huhumylly tästä millään tavalla päättyy, mutta ainakin tutkimukset ovat nyt päättyneet. Toisaalta ei meillä Suomessakaan ole Olof Palmen murhaajaa selvitetty, nimittäin Tampereella 3. huhtikuuta 1918 Kalevankankaan rinteessä ammuttu Olof Palme, tämän Ruotsin Olof Palmeen setä, joka osallistui vapaaehtoisena Suomen sisällissotaan, ei hänenkään ampujansa tiedetä. Viimeisimmän arvauksen mukaan kyseessä oli tuntematon sotilas. Mutta Suomessa sentään riittää uutisia, tai riittääkö, nimittäin kuten tiedämme, viikon uutinen olikin Vanhanen. Erinäisiä suosituksia saadaan, mutta maskisuositusta ei ole vieläkään luvassa ja ehkä sitä ei kannata enää antaakaan, nimittäin Helsingin Sanomat testasi 7 eri maskia. Osa niistä meni väärinpäin ja osa muuten vaan vähän niin kuin huonosti, että jos Helsingin Sanomien testiryhmä ei osaa näitä maskeja käyttää, niin ei ehkä sitten niin sanottu suuri yleisökään, niin se Helsingin Sanomien maskitestin yllättäen voitti se maski, jonka Helsingin Sanomien testaajat osasivat laittaa päähänsä oikein. En tiedä, kiihottaako totuus. Sain kyllä 7 kertaa kutsun perussuomalaisten puoluetoimistolle tilaisuuteen, jossa oli tarkoitus julkistaa tämän niminen, ja julkistettiinkin tämän niminen tutkimus, jossa piti kertoa median mädännäisyydestä, mutta aivan muut asiat nousivat esille. En ole päässyt sitä lukemaan, kun perussuomalaiset ovat itse sensuroineet sen, joten ei siitä sen enempää, mutta sen verran on kyllä sosiaalisen median reaktio hämmentänyt, kun aika moni on kirjoitellut, että katsokaa nyt ne tekivät sen taas, kun minusta näyttää, että ne nyt eivät tehneet sitä taas, vaan tekivät jotain aivan poikkeuksellista. Eli nythän tässä kävi niin, että perussuomalaisten kumisaapas hörppäsi vettä, tai pitäisikö sanoa peräti, että granaatti räjähti omiin käsiin. No, jalkapallokatsomoihin pääsee heinäkuun alusta alkaen yli 500 henkeä, kun katsomot jaetaan useampiin 500 hengen lohkoihin. Ja se on tietysti jalkapallon ystäville mukava uutinen, mutta aika laiha lohtu siihen nähden, että tänä lauantaina piti vihdoin Kööpenhaminan Parkkenilla nähdä Suomen huuhkajien kaikkien aikojen ensimmäinen EM-lopputurnausottelu sitä odotellessa ensi vuoteen. Toivottavasti korona helpottaa ja helpottaahan se. Nimittäin maailmassa on nyt lähes 4 miljoonaa koronasta toipunutta ja meillä Suomessakin 6200 vähintään. Siis pysykää turvassa.